Esikusta laitumeihin roiskumaan. Taas varto satamassa kulkimaan. Yön riemu ottaa, poika ottajaa. Tähdet syttyy tuikkimaan. Tulen myötä, soitto herää pauhaamaan. Taas laulu raikuu, viinimaljat kuohuaa. Taas Kotkan ruusuun ottaa poimiaan. Seurakseni tanssimaan, kai hetken loppu, pikaristaa sallitaan. Jos lemmen tahdon sulle lahjoittaa, saat Kotkan ruusuun hetkeks omistaa. Aivan ihana kunnia olla jälleen täällä. Tuossa rupesin Facebookia selaamaan, että milloin mä oon ollut täällä ihan sitä varten, että mitä mulla on päällä. Ettei ole tänään samaa. Siitä on 4 vuotta, kun Arja muuhun ensimmäisen kerran otti yhteyttä ja kysyi tänne laulamaan. Ja rakastuin tähän tilaisuuteen ja olin aivan innoissaan, kun nyt tuli viesti, että Teijo, ootko vapaana? Toi äskeinen tango oli semmonen, millä mä aikanaan varmistin kruunun päähän, niin sen ja tangomarkkinoilla siitä on tullut mulle kauhean rakas. Jatketaan vähän sitten espanjankielistä musiikkia seuraavaksi. Jos jotenkin rupeaa tanssituttamaan, niin kukaan ei estä, kun lattia on tyhjä. Seuraava laulu on suomeksi saatu rakkauden, mutta mennään tällä kertaa espanjaksi, eli Historia del Amor. Religion, en tus besos yo no
come hizo comprender